morjesta kaikille. Tänään aloitan Minecraftin parissa ja pahoittelen, ei ole tullut sitä osa 2 vieläkään. Mutta hei, nyt kun on tuo pärinä vähän kunnostelemassa, jumppaamassa, mennään Mineplexin pelaamaan vaikka Turvarssia. Pahoittelen, Mineplex lakaa mulla, mutta pelissä se ei lakaa enää. Missä se oli nyt, kun mä en muista enää missä oli. Ai, lakaa. Ai, lagit! Ai. Miksi tää nyt peristi? En tiedä, kun tää lagittaa. Ai. Ai. Oikeesti. Missä oli Master Boulder? Jos ei se ala kohta löytynyt, tää lagittaa ihan sairaana. Siis, missä se oli? Tuossa. No jo vähän jos. Ja miekkakitti. Ja mä tuun vaihtamaan skinin. Koska tää on aika ruma skini. Tämä on itseni mielestä aika ruma skini. Mennään. Ui. No niin, turvallisuus. Jos vaan äkkiä rakentaa. Onks me sinisillä ihan oikeesti? En tykkää, jos ollaan sinisillä. Koska punaiset yleensä voittaa aina. Rakennan jotain sösseliä tähän. Mä otan eka pavin. Päästä tuon jätkän tuolta. Nähe. No mä voisin kyllä itse asiassa, kun tätä polttoainea on vähän aikaa, niin vetää äkkiä asetuksista. Tai no niin kun sitä on vähän aikaa. Niin kolmosluutta, että vähän paremmin nähtäisi. Hei. Ja kohta, mulla on niin huono netti, se tekee tää lagaa, niin kunhan tulee rahaa, niin sitten ostaa paremman netin. Pitäisikö ampua jousilla vai pitäisikö lähteä vaan? Joo, meikä lähtee vaan pieksimään. Meikä on tosi huono miekkakitillä, miksiköhän mä edes... Noniin, meikä kuoli. Miksiköhän mä edes alan miekkakitillä vetämään, jos mä oon todella huono siinä. Mä en tiedä. No. Siis mä oon nostanut niinku tän miekkakitin ihan turhaan, koska meikä on niin surkea tässä. Lavit. Tuolla todella kaukana on ketään. Tuollakin joku. Okei. Mä oon niin huono tässä. Turvarssia ja mä tein niinku yhden erän kaikkia. Mä aion pelata 3 minigamesia, vaikka miten pitkä tästä lyhyesti. 3 tai, eikö joo, en mä tee kuin yhden turvarssijakson. Koska ei siinä ole mitään järkeä. Mä valmiina vaan pavaat täältä. Ei jaksa rakentaa mitään. Miksi mulla on näin vähän HP? What the?
Mitä tossa just tapahtui? Kertokaa mulle, mitä tossa just tapahtui. Mä en voi olla noin huono. Mä en oikeesti voi olla noin huono. Tiimataan jonkun. Et ole tosissas! Onks täällä joku gangsta, joka tappaa meitä aina? No he johtaa. Siis no ihan johtaa. Ei uskois. Kukaan ei osu minuun. Olen niin gangsta. No ei, kyllä saattaa voittaa, mutta ihan sama. Mekin pavotaan jätkä. Onks tuolla nurkalla joku? Se on meidän puolulainen. Ai että, miksi tää lakittaa nyt näin paljon? Katsotaan asetuksista. No, missä se mun hiiri on? Ai, nyt laggaa, mulla laggaa. Ei lagaa enää. Nyt lakitti. Tuonopa tapetaan tuolta. Siis tuono... No. Mä en koskaan Siis kun mä voisin tappaa, mutta heti kun mä tapaan, niin sitten tulee jotain, että boom, päkkäri. Mitä ihmettä mä selittelen? Tapetaan sitä. Mulle riitti. No niin, oikeesti jos mä nyt kuolen. Veikkasin, että tuolla olisi ollut joku. Ai että, lag. Oikeesti mä tarvitsin nopeamman netin. Ja mehän en noille kuole. Ja sinä miekkakyttilän. Tapoiks mä sen? En tappanut. Oikeesti. Ei näin. Miten voi olla todellista oikeasti? Nyt mä menen ja pieksen. Nyt ihan oikeesti. Jos mä nyt kuolen, niin... Mut vähän joetaan, kato. Katos. Voi mennä tänne shiftiin piiloon. No eikö ne on puittain. Minä autos nuo rakentamaan. Terni. Mä rakennan hyvän rakennuksen tähän. Näin. Miten mä en osunut tohon? Miten mä en osunut tohon? No, yes! Noniin. Noniin, yes. Voitto. Kiitos kaikille, jotka katsoitte videoni. Mun nimi oli Ville. Ja nähtäis seuraavan jakson parissa. Morjesta moro.